ei puhuta mistään niin kuin pienestä hommasta, vaan oikeasti isosta tapahtumasta ja brändistä, mikä vetoaa ihmisiin niin kuin yleisönä ja sitten toisaalta vetoaa myös urheilijoihin. Ja mä tässä vähän fiilistelinkin, että ehkä ensi vuonna viimeinkin pääsis itsekin sinne juoksemaan. Moro! Täällä sitä ollaan eka kertaa Turun Paavo-nurmikeississä. Harmillisesti kyllä yleisön puolella tällä kertaa, mutta ehkä ensi vuonna sitten juoksemassa. Mut ei kyllä haittaa olla näin hienossa tapahtumassa tälläkin puolella joskus. Täällä on nimittäin kaikki oikeesti ihan kaikille. Täällä on lapsille juttuja. Täällä on aikuisille juttuja. Tästä on tehty oikeesti kunnon tapahtuma. Mä en tavallisesti käy missään katsomassa kisoja. Jos multa kysyttäis maailman 10 nopeinta miestä tällä hetkellä, niin mä osais sanoa sitä, mikä on hölmöä, koska mä oon kuitenkin 100 metrin juoksija. Mut tulee vähän nähtyä tätä. Tulee nähtyä vähän mitä urheilijat tekee tuolla muutenkin. Koska ei sitä tavallisesti ehdi kisoissa seuraamaan mitä muut tekee. Mut nyt mä käytän löytää itselleni vapaa istumapaika. Miesten 110 aijat on alkuvassa kohta. Tosi kiva katsoa. Ei ehkä niinkään näitä lajisuorituksia, vaan seurata urheilijoita, että miten ne toimii tuolla kentällä. Kuinka ne lämmittelee, kuinka ne asettelee telineitä, montako avaria ne ottaa. Koska mä oon aloittanut kilpailemasta pari vuotta sitten ja mulla ei ehkä oo semmoista vähän niinku tietoa ja kokemusta siitä, että miten siellä pitäisi toimia. Miten isoissa kisoissa toimitaan. Harmi, että mä en päässyt tänne verkka-alueelle katsomaan, että mitä ne siellä tekee. Koska se olisi vielä mielenkiintoisempaa. Olisi kiva tietää, että teenkö mä samoja juttuja kuin muut tekee. Ja voisinko mä kehittää itteni jossakin niissä perusjutuissa verkalla valmistautumisessa, keskittymisessä. Se minkä mä huomasin oli, että kun tuolla kentällä tavallisesti on, tuntuu, että kaikkien silmät kohdistuu itteensä. Mutta eihän se niin tietenkään oo. Ja nyt kun tuolla katsomon puolella ja katsoo urheilijoita, niin ei siellä todellakaan niin kuin pitäisi välittää siitä, mitä muut kattoo. Ja siitä kiinnitetään varsin tasainen kiinnitys, hyvin lähtivät ja nyt nämä kiinnitys ja Rantala, Ilkka Jäikossa väärässä aika paljon. Siltä näytti Paavo Nurmi Games 2018. Mä oon sitä tässä ehtinyt viikon verran nyt sulattelee ja fiilistelee. Ja täytyy sanoa, että se oli kyllä hieno tapahtuma ja hieno kokemus. Siitäkin huolimatta, että joudun olemaan katsomon puolella. Mutta toisaalta mä ajattelin niin, että kun katsomon puolella on urheilijana, niin saa vielä vähän enemmän irti sitä tapahtumasta. Pystyy eläytymään ehkä paremmin niiden urheilijoiden tunteisiin, tavallaan jakamaan niiden onnistumisia ja epäonnistumisia ihan eri tavalla. Ja tavallaan olen vielä lähempänä sitä urheilusuoritusta ja päästä niin kuin vielä enemmän siihen fiilikseen sisälle. Ja mä tavallisesti poistun tästä nojatuolilta pitemmälle katsomaan urheilua, mutta jatkossa aion tehdä sen.
koska tämä opetti mulle paljon. Mä pääsin katsoa tavallaan omaa suoritustani ulkopuolelta ja oppimaan ihan uusia juttuja. Miettimään sitä, että miten mä itse toimin ja tavallaan peilaamaan sitä niiden muiden tekemiseen. Ja vaikka en päässytkään tosiaan sinne verkka-alueelle, niin sen mä aion tehdä jossakin tapahtumassa ja mennä niinku katsomaan sinne ja oppimaan. Ja sitä pitäisi tehdä myös muutenkin, seurata muiden treenejä ja katsoa mitä muut tekee. Niin kuin mä sanoin, niin mä en tavallisesti käy juuri missään urheilutapahtumissa sen takia, koska mulla ei ole riittävästi aikaa siihen. Mutta siitä huolimatta mä pystyn sanomaan, että Paavo Nurmi Games on varmasti yksi parhaita urheilutapahtumia Suomessa. Ja tämä johtuu siitä, että se ei ollut pelkästään semmoinen, mihin mennään istumaan ja katsomaan urheilusuoritusta. Jotenkin mielestä se varmaan pitäisi olla sitä. Mutta mun mielestä urheilun pitää olla viihdettä, jolloin siellä on selostusta, siellä on kaikkea oheistekemistä ja muuta. Lisäksi se ei ole pelkästään yksi ilta, vaan se on tämmöinen pidempi markkinointi- ja tapahtumasarja, missä esim. Edellisenä päivänä oli tämmöinen lasten liikuntatapahtuma, missä oli 16 000 lasta. 16 000 lasta. Ja sitten tuolla itse kisassa oli 12 500 ihmistä katsomassa sitä. Se, minkä mä myös huomasin siellä katsomossa, oli, että yleisurheilu on oikeasti tosi katsojaystävällinen laji. Siellä tapahtuu jotakin jatkuvasti ympäri kenttää. Täällä on pieniä tapahtumia sen yhden ison tapahtuman sisällä. Paavo Nurmi Games oli viime viikon katsotuin TV-ohjelma, joten mä tiedän, että yleisurheilu kiinnostaa ihmisiä. Mutta tulkaa katsomaan paikan päälle ja kannustamaan ja luomaan sitä tunnelmaa ja hakemaan se kokemus myös itsellenne sieltä. Ja saatte nähdä oikeasti, niin kuin keihäänheittokin näyttää niin erilaiselta paikan päällä kuin telkkarissa. Suomessa suurin osa yleisurheilutapahtumista on ilmaisia, eli ette tarvii edes mitään lippua. Se kun tuutte vaan paikalle ja kannustatte. Loppuun mä haluaisin vielä kysyä teiltä, että missä tapahtumassa tai mitä lajia mun kannattaisi käydä katsomassa. Jos se tulee hyviä ideoita, niin mä voisin ehkä käydä ja tehdä videonkin siitä. Jos tykkäsitte videosta, niin painakaa peukkua, pistäkää kanava tilaukseen, jos se ei ole tilattuna, ja pistäkää myös sitä kelloa sitä kanavan tilausnappulan vierestä, niin saatte myös ilmoitukset näistä uusista videoista. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!